No niin, tervetuloa tälle tämän päivän toiselle retkikohteelle. Nyt ollaan Rämemännikössä Joenvarsisuolla, jonne ollaan perustettu vuonna 2017 tämmöinen kaistalehakkuukoe ilmentämään yhtä jatkuva peitteisen kasvatuksen menetelmää turvemailla. Ja kun ollaan Männikössä ja haluttaisiin saada mänty uudistumaan, niin tämmöiset poimintahakkuutyyppiset käsittelyt on usein vähän hankalia sitten se uudistumisen kannalta, kun mänty kuitenkin tarvitsee valoa. Ja yhtenä ajatuksena on ollut sitten tehdä tämmöisiä pienaukkoja tai kaistaleita, joissa sitten se männyn uudistuminen onnistuisi paremmin. Ja lähtöajatuksena tässä on ollut se että voitaisiin välttää näitä uudistamisen vesistövaikutuksia. Toisaalta myöskin sitten hillitä turpeen hajoamista sillä tavalla, että se vedenpinta sitten nousee, mutta että hakkuun jälkeen, mutta ei liikaa niin paljon, että se sitten aikaan saisi ravinteiden liikkeelle lähteä tuosta pintaturpeesta. Ja nyt näitä on seurattu sitten näitä vesistövaikutuksia nyt useamman vuoden ajan. Meillä on myös muualla näitä kaistalehakkuukokeita tässä Etelä- ja Keski-Suomen alueella. Ja tulos on ollut, että kyllä tällä menetelmällä voidaan vähentää tai hillitä vesistökuormitusta. Ainakin nyt sitä kuormituspiikkiä, joka sitten metsän uudistamisesta tämmöisillä kohteilla syntyy. Et tyypillisesti tämmöisiltä niukkaravinteisilta rämeojitusalueilta uudistamisen jälkeen lähtee liikkeelle fosforia tuosta turpeesta. Vaikka fosforivarat on niukat, niin ne huuhtoutuvat fosforimäärät voivat olla kuitenkin merkittäviä. Toki tässä fosforihuuhtoumissa on kasvupaikkakohtaista eroa myöskin, tai ylipäänsä tämän kasvupaikkatyypin sisällä on myöskin eroja. Mutta noin lähtökohtaisesti useimmilta niukkaravinteisilta kasvupaikoilta lähtee fosforia liikkeelle hakkuuden jälkeen. Tosiaan vedenpinta kyllä nousee hakkuun jälkeen myöskin tämmöisellä kaistaleilla, mutta se suurin nousualue on ihan tässä kaistaleen keskellä. Näin ollen se pinta-ala myöskin, millä se vedenpinta nousee sitten ravinteiden päästön kannalta haitalliselle korkeudelle, niin se on aika pieni sitten, huomattavasti pienempi kuin että tämä koko alue olisi avohakattu. Mutta nämä kaistaleet tehtiin sillä tavalla, että nämä pyrittiin hakkaamaan niin kuin pohjois-etelä tai oikeastaan tuota lounaiskoillissuunnassa siten, että se suora auringonvalon aika olisi tälle niin kuin keskipäivän aikaan olisi mahdollisimman pitkä, joka sitten on se keskeisin tekijä, mikä säätelee, vaikuttaa sitten tuon männyn uudistumiseen. Ja tässä on nyt hakattu tämmöisiä 20 metrin levyisiä kaistaleita, useampi, ja hakku oli tehty 2018, eli viisi vuotta sitten. Ja täällä on seurattu myös sitten tuota uudistumista. Tämä maanpinta ei ole käsitelty hakkuun yhteydessä, mutta tietynlainen tämmöinen kevyt käsittely tuli näille pinnoille sitä kautta, että tätä kaistaletta käytettiin myös ajourana. Ja vielä sillä tavalla, että toista kaistaleen reunaa ajettiin toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan sillä tavalla, että tämä kaistale tulisi niin kuin mahdollisimman hyvin sitten käytetty, ettei toisaalta myöskään niin kuin hyvin suuria urapainumia syntyisi. Ja se näytti toimivan
toimivan tai onnistuvan ihan siten kuin suunniteltiinkin. Nyt sitten osoittautui myöskin, että taimia tietysti näille urille syntyi myöskin eniten ja hyvin vähän oikeastaan muille pinnoille. Ja se on juuri näillä karuilla varpu-turvekankailla, myöskin karuimmilla puolukkaturvekankailla on se ongelma, että näille ojituksen jälkeen on muodostunut aika paksu raakahumuskerros, joka estää tehokkaasti myöskin uudistumista. Hyvin vahvasti näyttää siltä, että tämmöisellä pienellä kevyellä maanmuokkauksella kyllä pystyttäisiin niin kuin selkeästi parantamaan myöskin tämä uudistumistulosta. Tällä kokeella niin tämä uudistuminen oli hyvin vaihtelevaa, ja kuten tästäkin nyt voidaan nähdä, niin täällä on kyllä taimia. Ne on vähän mutta se taimien sijoittuminen on aika ryhmittäistä, että siellä on myöskin isoja aukkopaikkoja, jotka kyllä sitten jossain vaiheessa aikaa myöten kyllä taimettuu mutta merkittävästi kyllä sitä taimettumista edesauttaisi, että jonkunlaista kevyttä maanmuokkausta myöskin tämmöisissä pienaukoissa voisi tehdä. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin kuitenkin tämä kaistalehakkuumenetelmä rämeillä näyttäisi niin kuin monessa mielessä olevan ihan niin kuin kohtalaisen lupaava menetelmä uudistaa sitten, jos haluaa niin kuin tämmöistä jatkuvapeitteisyyttä harjoittaa sitten näillä karummillakin ojitusaluekasvupaikoilla. Toki tämmöinen kaistalehakkuukäsittely sopii myös korpikuusikoihin ja tämmöiset korpikuusikoiden kaistaleet kyllä myöskin taimettuu sitten lähtökohtaisesti vielä paremmin kuin nämä karujen rämeiden kaistaleet ja pienaukot. Että korvissa se uudistumispotentiaali on selvästi parempi kuin rämeillä. Mutta näilläkin kohteilla kyllä siis tosiaan pienellä maanmuokkauksella, jos sitä raakahumuskerrosta olisi mahdollista rikkoa, niin se uudistuminen paranee huomattavasti. Mutta tässähän niin kuin tämä ideana sitten niin kuin jatkuvan kasvatuksen mielessä on se, että sitten kun tälle kaistaleelle on syntynyt kohtuullinen puusto, niin sen jälkeen voisi sitten käsitellä näitä välimetsiä, taas tehdä tähän reunaan uuden kaistaleen ja sillä tavalla luoda tänne metsään sitten tämmöistä vyöhykkeittäistä eri rakenteisuutta, niin kuin tuo Markku Saarinen on tavannut puhua. Ja sitä kautta sitten niin kuin mahdollistaa se eri-ikäiskasvatus sitten jatkossakin.